verkot on tuolla selällä. Tule sitä vaarat. Kyllä niin kuin semmoinen perusta. Tämä on tuulatana, mutta ei ole tullut, että riippuu vähän päivästä. Tuulikinhan siihen ottaa näin jäällä, niin nehän lähtee. Se on se vittu lento. Jokin on tuolla muuja. Minä otin tota rintiä. Minä otin vaan tämän pienen korin. Sille! Ja sitten se ylipää tulee nyt tähän pienen korin. No tuliko niitä kaloja? Mulla katkesi muovikassista sangatkin! Ja on se tämä talvi, se on mukavaa aikaa, kun tuota ei oo tuota hyttysiä. Hei! Miten siellä? Kokkele ite, kyllä hologrammilla pitäis tulla. Se on Karvonen, kato, tietää ne paikat, se on, kuule, Karvoselta kannattaa kysyä, niin se kyllä osaa sanoa, että mihin kannattaa. Niin syvää on kuin kaivossa. All right, hauki. Nynnykki. Tuleeko kallaa? Ongit mä ennää. Oo nyt sinä jo hiljaa. Räkytä kuin naapurin koira. Yötä päivääkä loppua näy. Niin! Hiljaa nyt! Niin se oli tuo, tosaa kohti, missä se Ahvalan nuorempi veli tippui jäällä. Se ei kato muistanut, että siinä on se jäteviemärin vertaus, niin se laskee tähän järveen, että saattaa vähän tulla satunnaisia eriä näitä kaloja. Pääsääntöstihan tässä on ihan hyvää. Niin se oli tuo, tosaa kohti, missä se Ahvalan nuorempi veljes tippui jäihin, niin olikin. Se eikä tuo muistanut, että siinä on se jäteviemärin vertaus, niin
ja lasketaan järveen. Satunnaisia riemmätä palautta. Pääsääntöstihan tässä on ihan... Niin siellä punnituspaikalla oli kantriukko syömässä hernekeittiä. Kuulemma tuomarina tää vuonna tossa on. Se Pesonikin saatana, tiedätkö, niin tota... Se kuule itekään hallista ottaa tätä lätkiä. Sillähän se voitti toissa vuonna. Sillähän se voitti. Niin, ja nyt se on tuomarina täällä kerrottu. Onko kellään kuksaa? Minulla on vaan tää termos, kun minulla ei oo kuksaa mukana. Se ei oo tasan itselleen. Suupalla. Katoppa, kun on hyvä kokoinen kala. Pistä. No hernekeittua tuossa. Purkistas vetäisi suoraan, kun eikö tuo hella. Onneksi tuli tämä kisa tähän, niin saadaan äkkiä ne hyvät kalat pois järvestä. Niin tota... Sitten kun ne ruottalaiset tulee tähän lomille, niin saavat ne sitten taas niitä kitukasvusia kaluja, niin hei tota, otamme parrat päältä tästä, niin ruottalaiset lähtee ihmeessään kotiin. Vaan nehän ne syö kyllä mitä sattuu, että ehkä makkarakaalaa tehdä, että tota, ja vihka, kaljakin on se kakkosalaa, vettä kun joo, ei se näin suomi poikaan tuo ruottin kalja. Mitä? Kuka oli käynyt? Jaa, matoo Matti. Jaa, liekkö saaneet mitään? Tuu tänne vaan! Onneksi tuli tämä kisa tähän, niin saadaan äkkiä ne hyvät kalat pois järvestä. Niin tota. Sitten kun ne ruottalaiset tulee tähän lumiin, niin saadaan ne sitten taas sitä pitää. Ruottalaiset lähtee ihmeessä ja kotiin. Vaan nehän ne syövät, mitä sattuu. Tämä makkarakaan osaa tehdä. Tota. Ja vihka. Vähän kaljakin se kakkosta. Vettä kun joo. Ei se näin suomi poikaan tuo ruottin kalja kyllä niin perkele, ei tuo kyllä se näin. Näitä pakalaiset toukatelle. Tuolla nuorempi veli ees tippu jäihin. Katoppa tuota keskimittaa, niin kyllä se on kyllä... Täällä käy, laskee tähän järveen.
tää on satunnaisia eriä näitä kaloja. Pääsääntöisesti tässä on. Antaisit sen yhden jäisen munkin. Kyllä sitä luulisi, että kun aamulla tänne aikaiseen tulee, niin pääsis tyhjälle jäälle, vaan näkyy eläkeläiset taas vallan ne parrat paikat. Hyvin tulee. Hei! Miten siellä? Kestilän Tapiokin lähtenä. Alapa mennä sitä Pirkkopotun keittoon, niin saadaan kuule lohisoppaa illalla. Pikkusen tuntuu siltä. Siellä. Lyvi. On se tämä talavisi on mukavaa aikaa, kun tätä ei oo... Tätä hyttysi. Niin mitä? Kuka oli käynyt? Jaa, matoo Matti. Jaa, liekkö saaneet mitään? Viherjällä kuluvat saanne.
vähän niitä kaloja houkutella, niin sieltä niitä opettaa. Hyvähän se on sinun kato akkana. Miten se on? Ristilän kautta. Pystynkö joka kelillä ei kannata? Jokinen! Niin ja jos... Joka ilmiö aina tulee. Jokinen! Täällä! Oh, kyllä minä en...